Kaikki alkoi tällä hiljaisella kadulla. Hiljaisessa talossa. Koska he uskoivat. Mutta mihin me menemme? Mikä maahan? Ai minne? Ourallinen geijypölyä. Tuolla se on. Toinen tähti oikealta suoraan aamuun. Voi Peter, tämä on ihan kuin unta. Walt Disneyn klassikko Peter Pan aivan uutena juhlajulkaisuna. Mieletön. Huomio! Pan! Saat vielä maksaa tästä Pan, vaikka solidi viimeinen tekoni. Walt Disney-klassikko Peter Pan aivan uutena juhlajulkaisuna. Digitaalisesti remasteroitu ja digitaalisesti paranneltu 5.1 ääni.